Hyvää huomenta. Täytyy siirtää tää auto täältä Airbnb-kämpän omasta autohallista tonne yleiseen parkkitaloon nyt, kun pitää luovuttaa 11 toi kämppä. Ja lähden tonne kurssille nyt päiväksi vielä ja lähdetään tänään sitten Kärsämäelle täältä Oulusta. Jep, kello on nyt 7:07 ja jännitetään, että aukeeko tuo ovi meille. Jees. Sitten katsotaan, päästäänkö me täältä pihalle vai ei. Tää on vähän tiukka tää. Rupesi jo vähän jännittää, aukeeko se ovi, mutta päästiin pihalle. Jes. Nyt on vielä hiljaista tähän aikaan Oulun kaduilla. Onneksi, niin saa rauhassa ajella tonne. Niin, näin sitä mennään vaan tänne maan alle. Täällä onkin näköjään aika isot tilat täällä tehty. Joo. On kyllä isot tunnelit tehty tänne maan alle. Kivisydän. En oo koskaan aiemmin käynyt tässä. Aha, vielä ei oteta lipuketta, mutta okei, aika cool tää. Tunnisti ton rekkarin ja... Ja mihinkäs päin? Hei, löytyisköhän täältä sähköauton latausasi? Mietitäänpä. Ei sitä tiedä, vaikka täällä olisi. Jees, kattokaapas mitä mä löysin täältä. Virran asiointilatauspisteitä. Nyt on tuolla taaempanakin. Tässä on tommonen rivi. Rivi tommosia, mitä näistä nyt saa. Saisko näistä nyt sen 22 kilowattia maksimissaan ulos, mutta tää ID3 lataa vaan sille 11 kilowatin teholla. Tän takia mä en tykkää muuten näistä asiointilatauspaikoista, kun näissä ei ole monesti tätä johtoa, niin nyt pitäisi latauskaapeli kaivaa täältä kaiken romun alta. Jep. No, nyt olisi kaapeli kaivettu kaiken romun alta ja kytketäänpä sitten tämä. Mä oonkin hienosti tän pakannut oikein. Tää on aika harvoin tulee käytetty. Kytketäänpäs tämä nyt sitten. Hetkinen, elikkä tuo pää. Helposti menee sekaisin näissä päissä. Elikkä tuo pää. Ja sitten otetaan suojatulppa pois johon päästä ja tuo pää. Mitenkäs tää? Mulla oli se virran tägi, mut sitä ei oo nyt mukaan.
Joo, täytyy maksaa sovelluksella. Jee. No niin, tässä on tämmönen huikea näyttö. Lataaminen käynnissä. 11 kilowatin teholla se lataa. Mielenkiintoista, että tossa on niinku erikseen eroteltu, tossa on niinku kulutus. Onko toi nyt se lataushäviö vai mikä? Ei kun ei, niin se on totta, se on se kulutus, että paljon mä virtaa on ottanut tästä pöntöstä. Joo, mulla on joku 70% nyt virtaa tässä ID3:ssa, niin jätän tän tähän nyt päiväksi latautuun, niin onpahan sit 100%, kun lähdetään liikenteeseen. Joo. Sitten täytyy ottaa vähän tavaroita mukaan. Mut joo, mä lähden tästä nyt hotellin aamiaiselle, mutta iso peukku kyllä tästä kivisydämen maanalaisesta parkkipaikasta. Täällä on, löytyy sähköauton latausasemat ja näin poispäin. Niin hyvä jättä. Nyt mä lähden etsiä tieni ulos täältä pihalla ja näin. Joo, elikkä tosiaan oli tämmönen koulutusreissu tänne Ouluun. Nyt olisi viimeinen päivä tiedossa ja ihan hyvin on mennyt. Me tultiin tosiaan tänne Ouluun, ladattiin siinä ABC:llä, mikä on tässä Oulun lähellä. Ja sitten kun tultiin tähän, saatiin siinä ladattua 80%, ja sitten on tässä ajeltu vähän kaupungissa viikon aikana. Ja nyt tois akussa virtaa 70%. Ja nyt tosiaan kiva, kun sain tämän lataukseen, niin päästään sitten 100% lähteen kohti Kärsämäkeä. Oishan tuo akku riittänyt ihan hyvin ilman lataustakin sinne Kärsämäelle asti, mutta mukavampi lähteä aina täydellä akulla. Mut joo, huomaa kyllä, että täällä kaupungissa on niinku huomattavasti enempi, tai silmiinpistävästi on enemmän noita sähkäreitä täällä kaupungissa liikkuu, että ollut kyllä kiva bongailla erilaisia sähköautoja. Jep. Mut joo, en tiedä pitäisikö tehdä joku laskelma sitten näistä, että kuinka paljon meni rahaa näihin latauksiin tän reissun aikana. Voisi ehkä tehdä joo. Mut ei tää nyt paljon tullut maksaa. Tietenkin toi parkkimaksu on jotain. En tiedä vielä mitä maksaa parkki täällä. Yhden virheen meinasin muuten tehdä, että unohin, mulla oli unohtunut tää latausraja tonne 80, pistetään se 100 asti. 9 asti ois lataus, okei. Cool. Ei kai siinä. Se on moi. Nyt on lähdetty ajaa takas kohti kotia tuolta Oulusta, ja niin se maksoi semmonen noin 8 € maksoi toi lataus ja 18 kilowattia tuli energiaa, tai kilowatti, 18 kilowattituntia sain ladattua energiaa tähän autoon. Itse asiassa hauska, että tuo tuli kalliimmaksi tuo itse parkkimaksu. Se oli 16 € tuolta 6 tunnin ajalta, niin parkkimaksu tuli kalliimmaksi kuin lataaminen tällä kertaa. No niin, tervehdys täältä Lintulahdelta. Näinhän tässä nyt sitten kävi, että 30 kilometriä ennen kotia niin oli pakko vielä pysähtyä latailemaan tätä autoa, kun en malttanut eilen latailla 100% siellä Kärsämäellä, niin olisi mennyt liian tiukille tuo akun riittävyyden suhteen, niin pakko oli nyt pysähtyä sitten vielä tässä
lintu lähellä Richardsin latureilla lataamaan, mutta sieltä se nyt tulee sitten virtaa. Lataillaan tässä nyt hetki ja näin. Joo, oli tosiaan kylmä aamu, pari astetta pakkasta tossa, niin toi kulutus oli yllättävän kovaa tälläkin ID3:lla, niin lähellä 20 kilowattia sataselle, niin no, ei se auta. Se on nyt latailtava ja sit ajeltava muutama 10 kilometriä kotiin. Mä nyt tossa vielä vähän laskeskelin noista lataussovelluksien kuiteista, että paljonko tuo nyt tuli maksaa toi reissu tai nuo lataukset tuolla Oulun reissulla yhteensä. Elikkä noin 600 kilometriä tuli nyt ajettua tosiaan, 300 kilometriä yhteen suuntaan tuo matka. 4 kappaletta oli noita latauksia ja niistä ne tuli maksamaan yhteensä niin tuommoinen 45,87 € tuli maksaa nuo lataukset kaikkinensa. Ja tosiaan eka lataus oli siinä ABC-tupoksella, sitten latailin siellä Oulun Kivisydämen parkki maanalaisessa parkissa. Se oli Virran laturi ja sitten sit latailin Kärsämäellä siinä, mikä se oli se erikoinen nimi, joku Allego. Uusia pikalatureita siinä paakkarin pysäkin pihassa ja sitten sit ladattiin vielä tuossa Richardsella, tuossa Lintulahella. Ja kaikkinensa ne tuli maksaa se noin 45 €. Et en mä tiedä, onko se sit paljon vai vähän. Että nyt en laskenut latauksiin käytettyä aikaa, mutta ne oli käytännössä taukoja, ruokataukoja tai tommosia muutenkin, että paitsi no se Kärsämäellä lataaminen kyllä oli vähän ekstraa, mutta muuten onnistui aika vaivatta nuo lataukset. Mut joo, semmonen reissu ja näin. Mitä mieltä ootte? Onko tää sähköautoilu, pitkän matkan sähköautoilu tommosella ID3:lla, missä toi range nyt on joku VLTP-range, joku vähän päälle 400, niin onko se niinku helppoa vai hankalaa? En tiedä. Kyllä toi nyt ihan ok onnistui. Mutta tämmönen reissu tänään ja se on morjes.